No niin. Moro moro. Ei meni. Heibet lähestyy tätä mestaa, mitä ollaan nyt niin kuin monta vuotta jo odotettu ja sen eteen laulettu ja levyjä myyty. Ja täältä sitten ammennetaan uutta intoa niin kuin uusiin juttuihin ja mimmit siellä kävelee ja siinä on toi meidän stadioni, missä meillä on seuraava keikka. Elikkä Masankaan heitetään niin duetto. Seuraava duetto tuolla vedetään tosiaan ja ei muuta kuin sitä ootellessa, niin aloittaa juttu.